Toimitusjohtaja Leila Pekkanen, mitä ajatuksia tämä julkaistu lakipaketti teissä herätti? No kyllä, täytyy sanoa, että ensimmäisenä oli oikeastaan helpottunut tunne siitä, että nyt on linjauksia valmiina, vaikka ne, jotka on vielä vahvistettua lakia. Ja toisaalta ne vahvisti sitä meidän jo tehtyä valmistelutyötä. Et mä niin kuin otin ihan myönteisesti sen vastaan. Tukikin siellä on niitä haasteita ja yksi huoli, minkä minä olen koko ajan itse nostanut esille ja nousee näissä puheenvuorossakin, on se integraation toteutuminen. Mun mielestä se on niin kuin itse toimijana niin näin sen tärkeänä. Mutta muuten niin minusta se oli hyvä, että ne vihdoin tuli ja päästään eteenpäin. Miten tämä sote-uudistuksen valmistelu on teidän maakunnassa edennyt? No mehän on noin vajaa kaksi vuotta tehty jo valmistelutyötä ja nimenomaan siihen palvelutuotantoon keskitytty. Ja nyt on sitten meillä edessä niin kuin uusia haasteita nimenomaan tämän järjestäjän ja hallinnoinnin palvelulaitosten ja niiden valmistelussa. Myöskin tämä kunta-sote-rajapinnan rakentaminen on meille sitten käynnistettävä niin kuin aikuisten oikeasti. Eli siitä paljon puhutaan, mutta sen niin kuin konkretisointi on vielä kesken ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen kuitenkin on jää kuntien perustehtäväksi. Miten tämä, mikä on edennyt helposti ja mikä on ollut vaikeaa tässä valmistelussa? No sanotaan, että mä luulen, että me ollaan vielä oltu niissä suhteellisen helpoissa asioissa. Puhutaan ihmisten palvelutarpeista ja puhutaan siitä, miten palvelut olisi hyvä olla lähellä ja näin poispäin. Niistä on helppo keskustella. Mutta sitten kun mennään niihin kysymyksiin, jotka nyt tulee eteen, eli ruvetaan tarkastelemaan palveluverkkoa, ruvetaan tarkastelemaan niitä tapoja, millä palvelut tuotetaan ja tuodaan ne talouskysymykset siihen, myöskin arvioidaan vaikuttavuutta ja niin edelleen, niin sitten tullaan kiperimpiin kysymyksiin ja mä luulen, että ne on vielä edessä. Muuttiko tämän lakipaketin julkaiseminen millään tavalla tätä valmisteluprosessia? Se täsmensi sitä vielä ja antoi uusia valmistelutehtäviä ihan selkeästi. Meillä on hyvä pohjatyö tehty, josta oikeastaan se on mennyt ihan oikeassa suunnassa. Että ensin on katsottu se asiakkaasta lähtevän palvelutarve. Prosessia on tarkasteltu, nousu esille niitä erityisryhmiä ja tämmöisiä kysymyksiä. Palveluohjauksen merkitys on noussut esille. Nyt lähdetään niin kuin viemään sitten sitä syvemmälle ja eteenpäin. Kiitos toimitusjohtaja Leila Pekkanen. Kiitos.